No. Ja sitten Juha. Sinun sukunimi on? Lohi. Kerro tonne päin. Juha Lohi ja Oulusta. Kyllä. Puhut sä Oulun murretta, ne oli siellä Oulussa päin. No, pelkää en pollisi, enkä pillillä jo piimää. Et ole pillillä piimää, niinkö? Enkä kaappaa koneita. Joo. Sä voit joskus koittaa kokkelipiimää pillillä, mitä se menee. Ootko yrittänyt? Ei. Ahaa. No kohta yritetään, joo. Tulee... Hommataanpa sinne pilli ja kokkelipiimää. Tulee kuulemma kipeitä kitalakin. Ahaa. Joo, tämä Juha on semmonen mies, joka esiintyy tässä Guinnessin ennätysten kirjassa. Mitä sä teit, jo? No, mä tiskijukkailin. Niin, sä olet tiskijukka. Kyllä, Joo. 14 vuotta ollut tiskijukkana. Niin, ja kuin sä pääsit ennätysten kirjaan? Katsotaan, tässä on ennätysten kirjasta tämmönen, tässä on tämä kansi ja tässä on tämä kuva, missä tämä Juha on tässä työn touhussa. Kas noin. No sain päähäni viime keväänä innostua soittaa sellaista pitkäjaksoista soittaa, yhtä jaksoista, nimenomaan ilman breikkejä ja ilman katkuja siis. Ilman Minä suomennan tämä Oulaisen pois. Niin. No, pääsin 50 tuntia. Sitten hyväksyttiin Guinnessin kirjaa. 50 tuntia. Mikähän edellinen oli sitten? Ei sitä ollutkaan. Ei ole tietoa. Edellisessä Guinnessin kirjassa on sellainen komenkaverin kimppasuoritus 110 tuntia. Ne on soittanut silleen... Joo, mutta eihän semmoisia lasketa. Ei sitä lasketa. Joo, ei semmoisia lasketa. Soolosuorituksia kai sille ei ole. Joo. Rupesko nukuttamaan? No ei oikeastaan. Ääni loppu. Ai ääni loppu? Ihan totaalisesti. Ahaa, se loppui siihen sitten. Mutta olisit valveilla pysynyt vielä vai? Pysyin. No hyvä, ja yrität tehdä samaa nyt. Jos ääni loppuu, niin se vähennetään palkkiosta. Noin.